Toripään sähkön pre-gameissa Akseli Åberg. Huomenna Alajärven ankkurit täällä kauden toisessa kotiottelussa. Millä fiiliksillä? Ihan hyvillä fiiliksillä. Oli tiukka peli oli viimeksi. Saatiin oikein vähän kokea sitä Alajärven katsomon ääntäkin sieltä. Samanlaista meteliä tänne kanssa huomenna. Niin tosiaan tuplareissu takana viikonloppuna lauantaina Kannus, sunnuntaina Alajärvi. Mitä reissusta jäi mieleen ja etenkin sitten sunnuntain Alajärvi-ottelusta? No, lauantain pelistä ei paljon jäänyt oikein mitään käteen, että oli aika tämmöistä vaisua peliä, mutta sitten sunnuntaina olikin paljon parempi tasonnosto meidän joukkueelta peliin. Ja nyt vielä sitten haetaan huomenna sitten vielä pisteet Alajärveltä tai revanssi niiltä. Niin, tiedetään, että Alajärvi kova porukka. Nyt kun on kertaalle jo kohdattu, niin millaista peliä odotat? Ja ainakin sunnuntaina tuntuu ensimmäistä kertaa tällä kaudella vähän sisäpeli auenneen. Onko lupa odottaa lisää juoksuja taas huomenna? No joo, tosiaan sisäpeli aukesi hyvin sunnuntaina. Ja ei mitään, täytyy jatkaa samalla lailla vielä huomennakin ja ehkä vähän paremminkin vielä, niin jos voitetta sitten se pelikin sen takia. Ja viimeisenä kysytään vielä, ketä nostat omista Framille huomisen suhteen, ketä kannattaa kotiyleisön seurata? Sanotaan, että Mäen Niko tuolta kakkoskopparin paikalta, että sunnuntaina pelasi pirun hyvin siellä ja jostain näin, niin kyllä katson, kun Niko syöksyy palloja kiinni.